Oi, katso se alku jo. Joo. Tää on äijäenergia Ahlasesta. Juu, kato. Ensi kesä kesäteatterissa nähdään tunti hommia urakalla. Ja perinteisen näyttelemisen lisäksi otetaan tanssi ja laulu. Juu. Se ensi iltaa 28.6. kello 16. Liput on 15€. Juu, kato. Sit varaukset numero on 044-320-7300. Ja muistakaa tehdä varauksen ne ajoiset, ne kun ne liput viedät ja händyist. Ja sit toi lastenkäsiteatteripuolelle ensi kesän nähdään tuo Saapasjalkakissa. Juu, kato. Sit ne trullit on vissiin lähes liikkeen 17.2. Juu, kello 18 torikulmalta lähtee kulkueton kylärantaa päin. Juu, kato. Siellä sit vissiin joku paras asu palkitaan, et Suomi ei kato palkinnot tulos. Juu, ja sit siellä on vissiin luvas jotain wintergeimejäkin vähän. Juu, kato. Mennään sy kattoo vähän sit niitä muistelmia. Lauantaisi kello 14.30-17. Juu, sit ne avantuimarit tekee kato semmosen retketon Luvia Merihelmeen sunnuntain 22.2. Juu, ja sinna kato sit ilmoittautumisessa siellä avantuinne yhteydessä. Jaaha, Reino, olisko se sit seuraava rempa paikka? Paita se on. Pääsit mennä. Kyllä vanha mies jaksaa vielä. Tää on tuolla kielellä taas vain noin wintergeimit. Mä voin sanoa wintergeimit. Sä sanoit se viimeksi. No älä sit heräksi!